No niin, morjesta kaikille. Tässä on Crazy Dudes from Finland ja minä olen Mr. Jakki 78. Ja itse asiassa en löytänyt Mr. Manageria mistään, joten ajattelin tehdä nyt pitkän tauon jälkeen Crazy Dudes from Finlandille pikku haastevideon. Ja arvatkaa mitä luvassa on. Ketsuppihaaste. Eli ketsuppia suoraan pullosta suuhun oikein tyylikkäällä tavalla. Ja siihen pystyy vain Crazy Dudes from Finland. Ja muistakaa aina suojavälineet, eli kypärä, eli rapa tässä roiskuu. Ja kohta itse videon pariin. Näin. Ja nyt siihen haasteen pariin. Tosiaankin ketsuppihan maistuu hyvälle pastan kanssa. Jotkut käyttää riisin kanssa, lettujen päälle laitetaan siis ketsuppia. Ja ranskalaisten päälle, very good. Mutta siis mä en ikinä tiedä miltä se maistuu, jos oikein pelkiltä ottaa kunnon lurauksen suoraan, niin miltä se maistuu. Ja nyt me kokeillaan se. Ja tosiaankin tää on Crazy Dudes from Finlandien haastevideo, eli Ketchup Challenge. Tästä lähtee. Äskettää. Okei, nyt kokeillaan. Oh my god! Aika suolasta. Noniin. Sinne meni oima-annos. Heinzin ketchupia. Ei tää nyt paha ollut. Vähän tämmönen kitkelmaku jäi suuhun, mutta ihan jees tavaraa. Hei. Tää on nyt testattu. Crazy Dudes from Finland on testannut Ketchup Challengein toimivaksi. Joten tää on niinku homma tässä. Ei mitään. Crazy Dudes from Finland, Mr. Jakki 78 kiittää teitä katsojia. Seuratkaa meidän hulluja toilailuita. Ja seuraavaan videoon toivottavasti saadaan myös manageri mukaan. Näille mennään eteenpäin. Käykää katsomassa video. Seuratkaa, kommentoikaa. Ja käykää tykkäämässä ja tilatkaa Mr. Jakki 78 ja sen ohella myös Crazy Dudes from Finland Instagramin kautta. Hyvää päivänjatkoa. Moi moi.